sitä suoraan edestä. Joo, laitaks ton päälle. Vähän lyhyemmät ohjat. Miten sä saat päälle nyt? Se on rekillä. Noin, sori. No just suoraan edestä ja sitten selkää on hyvä kuva, niistä kyllä paljon. Lähinnähän tässä olisi pääasia, että näkyy sitä niitä suoruuksia. Joo. No ja aika rento. Nyt varotit Krista, että sä et niinku joka askel jumputa sitä. Et sitten sä saat sen niinku juoksemaan. Että nyt saa tarjotella, niinku, että pohje on ihan rauhassa ja hiljaa. Parempi siinä. Et sit se menee kyllä ihan rauhassa, mutta kun sä, jos sä yhtään sitä pumppaat joka askel, niin sit se kyllä lähtee myös juoksemaan. Korjaa Krista kanssa jalustimet sinne päkiälle sitten. No niin, raksukin nostelee takajalkoja kuin vanha kouluratsu. Paarma sopivasti, jos on maha alla. Oi, oi, oi. Oho. Mikä siellä heiluu? Ai toi pressu. Joo. Toi varmaan toi vesi. Joo, toi pressu tos heilasti. Joo. Pitkä sisäkylki siinä. Ei voi olla noin paljon virtaa enää. Kaksi päivää hypännyt esteitä. No ja sitten taas Lotta, koetat vetää vähän sitä häpyluuta ylöspäin ja koetat saada niitä jalkoja vähän taaksepäin. Okei. Okay. Jaksaa vähän ratsataan. Käytä sitä piiskaa vaan nyt, että se ravaa vähän reippaammin. Ja sitten koitetaan niin alustimet taas sinne päkiälle. Kaikilla näyttää niin kuin suurin piirtein olevan tämä kääntäminen hallussa. Lotta on nyt ainoastaan ongelma, että se ei mene niin kuin suoraan yhtään. Joo, nyt pitää saada se menee vähän reippaampaa raviota ne molemmat ohjat käteen. Juulikin voisi kyllä mennä aavistuksen reippaammin, jos vaan kankku kestää. Noin. Sitten ne ulkoavut kääntää. Hyvä. Okei, vaihdetaan sitten suuntaa. Voitte käyttää.